vaatteet takas postalle, kun en tiedä mihin menos. Kuorime gängi on skutsis getos. Linnarallisessa järjestyksessä mä ja mun persoonat fippailo. Meidän liikuttua kannattaa pitää selustasturvas. Tai sulle tulee kuumaakin lähtee paskot jo valmiiks, kun on ruuvari sun rinnas. Passi tänne niinku olis jo, et sä tajua, että kulmat on riivoja, kylmiä, syyhkysiä, tulisia. Massit käteen menon lähi räkälää, toivottavasti siellä on Eurobisse. Mut hukas, miten mä etenen tästä, eikä näkään pitäis tietää mihin mä hävisin. Skidiluppiin vajosin, siihen niin kutsutuun kasiin hajosin. Ulosotto oli Indorfissa, eikä sveä papereita kyhäreinä. Ei silloin väliin mitä mä teen, ettei mun kiinni saa turha unelmoin. Maksan teille vittu yhtään mitään. En mä tiedä mistä mä hilasotkaan tähän päivän revin. Ei vielä onko pitää päihdeterapia itse rahoittaa. Et pääsis pois tästä yhteiskunnassa edes hetkeäks. Pikapassi veke, luurit ja läppärit, nope torja pari ostaa. Ja mitä hätää, lähtäkää tähän tindinerot. Ettei vittu mitään saa, ovella kaavailu mieleen. Sen ei mun tili voi sulkea, joten myynnys koko vittu giganttia on tullu hinnoin. Pyramidin kustukset ja briserit on teloissa. Joka kulmat syyttää vaatii ehdotonta. Tää on niinku Tomi Jerry, mistä vitus te mut muka löydätte. On täällä manalla piilossa osaamia Ibrahimin kanssa. Täällä on myös Intilan tech-support-tiimi. Parhaalla aksentilla ei sivari ei ora, vaan pelkästään peikkoja vitusti painajia. Ei voi olla rauhassa hetkeäkään, ei voi luottaa kenenkään. Kaikki loovelat kuisutuks mielessä, eikä on tarpeeksi sitä hyvän rikasta rahuskia. Matkan päällä Afgan kushii, koko pelielämä on jumissa. Femma taskus ja yritti koko rahalla hommat alkois laidaa virolaiset pyörit taas hukas. Ei miti hittii toivottavasti seemä piuhas yhteen vielä spesiaali. Eli gramma hitti ja prekku pullo alo alko hinnoja välillä hii on viina basari. Kertaakaan jäänyt kiinni ja jopla loikkia taskus massia silti vittu juoksu taksit. Tää ei oo mitään vittu freestyle valmiit skrivattu teksti tää on mun style. Luottotirrot huutettu alkoholia peruspäivä dosio saatava paskat siit. Skrivattu lä näyttää on vittuista väärästi ja menee vittu takas hiisaa. Tässä keino menee uudemmaksi ja uudemmaksi.